jännitys tiivistyy. Mistä näyttää, että tää vetää heti ihan hirveän hyvin? Mä ajattelin paljon vaikeampaa prosessia. Niin toi palaa hirveän äkkiä muutenkin, mutta tää näyttää hyvältä tähän mennessä. Laitan ehkä vähän vielä pahvia, sitten tuohta ja yhden puun. Testiin. Hirveän pienillä tulilla koittaa lähteä liikkeelle, kun jos se sitten yhtäkkiä tuplaattaakin ne savut, niin se ei ole kovin kivaa.